Luonnossa on luonnon tasapaino. Linnut huolehtivat omistaan. Niitä käy välillä tunnettu munavaras orava verottamassa. Samoin saattaa oravalle tulla noutaja. Aina ei tiedetä mikä iskee. Mutta näitä aina luonnossa saattaa joku toinen orava tai peto iskee. Tälle oravalle ei nyt ole varmaan syytä tehdä ruumiinavausta ja selvittää, mutta kaulassa näkyy haava, että ilmeisesti joku thoorin salama on iskenyt. Että tällaisia luontoraportteja, luontokuvaaja Seppo Lehto. Katsotaan mikä on tää. Onko tän kesän poikasia vai mikä, mutta silmät on jäänyt auki, että erikoiset noin oravan tarttuma niin nää kynnet. Enpä ole aikaisemmin näin läheltä katsonut, mutta siinä voi sanoa, että puurotalla räpylöissä kynnen mittaa. Aika erikoinen on tuo rakenne. Mutta näissä merkeissä oikein hyvää luontopäivää elokuun 30. päivä 2014.